Joo, mennäänpäs tuosta Expert Saarivarjolta nyt hakemaan se kamera ja katsotaan. No niin, eli katsotaanpas tuosta. Siinä on kamera. Sony HDR AS100 VR. Live Beam Remote Kit. Eli siinä on kamera ja sitten tuo tullut niin ranteeseen. Tästä näkyy sitten, että mitä kuvattaa sun muuta. Ja siinä on sitten 16 gigaa muistikorttia. Sitten on tuo Zest Mountti. Ja samalla niin kuin GoPro-sakki, että saa printtaa sen kameran kiinni ja näin. Lähetään näillä liikkeelle ja... No niin, eli nyt on kamera haettu Expert Saarivainiolta ja tämän näköinen on tämä Sonyn kamera. Tämä on suunnilleen luottokortin kokoinen. Pikkusen isompi kuin tuo GoPro ja sieltä peräpeästä Aki ja sitten luukkuja. Tänne tullut sitten microSD-korttia, akkuja. Sitten tuolta pohjasta löytyy vielä USB-paikat. USB-paikat on tuolla pohjassa ja sitten tässä on tämä koteilo. Vesitiivis koteilo ja tuon näköinen on sitten se. Ihan niin kuin GoProssakin on tuo koteilo. Ja sitten on sisään rakennettu mikrofoni ja stereo-iän on tässä. GoProssahan on mono-iän, että se pitäisi iänen, niin tässä pitäisi iänen olla parempi. Parempi kuin tuossa GoProssa. Ja sitten siihen tuli mukaan tullut kaikkea näitä just kiinnikkeitä. Näitä kiinnikkeitä pystyy laittelemaan ja kaiken näköistä näitä kiinniketarvikkeita. Sitten tässä tullut mukana tämmönen live-vie. Tämä tullut ranteeseen, tämä on niinku tämmönen kaakosjädi ja tästä pystyt niät sitten itse mitä sinä kuvot ja sitten niinku kaakosjäti menekään, että mitä sitä pystyt nauhoituksen laittamaan pieleen ja niin edelleen. Ja nyt tämän pätkän jälkeen mitä tullut sitten, niin sitten kuvataan tällä Sonylla. Sonylla kuvataan ja videota ja valokuviakin laitetaan sinne, että minkälaisia tullut ja näin pois. No niin, nyt on se Sony käytössä ja kuvataan tässä sisällä ensin ja kuvataan sitten ulukkoja vähän joka puolelta ja katsotaan, että mitä se sanoo ja näin pois. Sisältä ihan kuvataan näin ja katsotaan, että sitten, että miten se näytä sitten. Kuvataan tätä ulukkokin vähän ja näin poispäin. Etäpä tuosta pyörällä vähän ja pikku lenkki pyörällä ja katsotaan mitä se sanoo. Nythän mulla on tämä kamera ihan vappala käessä, että tämä ei ole missään telineessä kiinni, mutta kun tässähän on kuvan vakka, niin se ei pitäisi kyllä hirveästi heilua tämän kuvan. GoPro, jos pitää näin vappasti, että se on missä koteilussa otat tuolla, niin se aika paljon tärisi se kuva. Siellä on ekspertti. Iso kiitos ekspertille, kun ekspertti lähti näin tukemaan blogaa ja blogaattajaa. Joo, mitä tässä nyt on testattu ensivaikutelmat, niin hyvältä vaikuttaa. Hyvältä vaikuttaa, että ei missään tapauksessa huono kamera, että ja iän tosiaan, niin tuo iän vaikuttaa, että se on parempi. Stereona on tullut tuo iän, niin no, tässä nyt on alustavasti tämmöistä pientä settiä ja laitetaan tuohon loppuun sitten vielä muutama valokuva, mitä minä olen tällä ottanut. Ja nyt tulee jatkossa sitten kuvalle tällä Sonylla ja testalla ja tehdä vlogeja ja sun muita, että ja näin poispäin. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.